Me olemme saaneet vieraita. Kyllä voi sanoa, että Yleisradio legenda. Mikko Peltsi Peltola. Tuossa meillä oli täällä jonkun aikaa sitten Hissu Hietalahti vierana ja hän sanoi, että häntä ärsyttää, kun häntä sanotaan Hissu Hietalahdeksi. Että hänen nimi on Vittu Kari. No, onko sulla sama? Haluatko olla menemään Mikko vai Peltsi? Peltsi vai mikä sä haluat olla? Aika vähän riippuu kuka kutsuu. Se Peltsi tuntuu tosi hassulta, jos vaikka perheessä tai joku sukulainen sanoo. Joo. Mutta Mikko Hipsuissa Peltsi Peltolaahan mä en ole itse lanseerannut. Sehän on niinku median juttuja. Sehän on niinku lehdistö. Mitä? Oikeesti? En mä ole niinku itse semmoista. Ai silloin aikoinaan, kun sä oot vaikka radioon mennyt, onko sä ollut Mikko Peltola? Ei, kyllä se oli sitten niin kuin joko Mikko Peltola tai Peltsi, mutta sitten Peltsihän on tullut ekalla luokalla koulusta, tuosta puhtaasti sukunimestä juonnettuna. Joo. Näiden yhdistäminen tai sitten Peltsi Peltola kuulostaa musta jotenkin hassulta. Se on vähän semmoinen niin autokauppias. Se on vähän niin kuin Köpikallio, että se tuntuu oudolta, että miksi käyttäisi vaan etu. Niin, mutta sulla on eri vokaali kuitenkin. Niin, joo. Köpikallio. On meinaanko se niin kuin Peltsi Peltola kuulostaa autokauppias? Vähän. Sä myös näytät vähän. Näytät vähän. Mulla on ammattilaisen laittama tukka. Niin on, ja se näkyy tänään. Se on rahaa ja antaa sen näkyä. No, mutta Mikko ja Peltsi on täällä nyt kuitenkin. Kaikki käy vieraana ja lähinnä sen takia sut tänne pyydettiin, että sä täytät pyöreitä lauantaina. Joo, 30. Ei. mua nauratti se, että tää on sellainen niinku... Ja pieni vivahde, mikä vähän alleviivaa tätä vierailua, on se, että oli heti viesti eräältä kuuntelijalta, että jes, Peltsi, nuoruuteni ihastus. Ei ehkä nyt, mutta nuoruuteni ihastus. Mutta 50. Me sanottiin just tässä, että sä et näytä yhtään 50. Kiitos. Tämä on todella paljon nuoremman näköinen. Eikö 50 on nykyään uusi 30? Jotenkin näin se menee. Kai se on, mutta siis ihan todella totta, niin tiedetään nyt, että sä nyt urheilet paljon ja liikut luonnossa ja niin poispäin, niin mä en tiedä, onko sillä niinku osaa ja arpaa niinku siihen, mutta miltä itsestäsi tuntuu täyttää 50? Musta on aina tuntunut silloin vanhalta, kun täyttää pyöreitä. Muistan, kun täytin 20, niin se tuntui ihan tosi vanhalta, koska oli ollut sitten teini sitä ennen. Mm. Sitten kun täytin 30, ihan törkeän vanhalta, kun ei ollut enää parikymppinen. Yes. 40 sama ja nyt on ihan sama. Okay. Et joka kerta... Niin se väli siinä ei ole niin ihmeellistä, mutta sitten... Niin, ja sitten kuitenkin itsellä on ollut se tapa aina, että on niinku vaikea jotenkin alkaa valittaa tai purnata jostain semmoisista asioista, mille ei mitään voi. Niin. Toinen on niinku sää ja toinen on ikä. Mm. Kaikkihan varmaan haluaisi olla 28-vuotiaita ikuisuuden. Se on totta. Se on siis aika dynaamisia ja kyvykkäitä. Se on melko se hyvä ikä. Niin. Siinä on niin kuin vähän tavallaan aika hemmetisti viedä edessä, mutta sitten jo sopivan verran takana, ettei tarvi ihan niin kuin ruukien. Ja silleen, että olisi niin kuin jo töissä. Niin joo, kyllä, kyllä. Niin kuin kipuilla jonkun kyllä. opiskelun kanssa. Joo. Rahaa pitää. Toi on siis totta. 28 täydellinen ikä. Aion jäädyttää itseni. Niin. Aioksi pitää juhlat? No kato, tässähän nyt on, mehän ollaan suurella hehkutuksella nyt hehkutettu, kun lauantaina on Vuokatissa vuokattihiihto ja mulle on luvattu numero 50, että voisi hiihtää 50-vuotispäivänä numerolla 50 kilsaa. Joo. Mutta perkele, olin Raumalla siellä hyväntekeväisyys lätkämatsissa, mihin Viki Suomi kosiskeli. Kyllä. Ja siinä kolmannessa erässä, kun oli jo pari maalia tehty, itse olin tehnyt, niin kuule, käännyin siinä, kun olin puolustajana ja kuului semmoinen rusahdus tuosta nivusesta. Ei! Tyrä! Eikä. Oikeesti. Turra. On. Ja on sun jotain 50 sitten. Mutta sen verran puolustelen, että toiselta puolelta on leikattu jo 30-kymppisenä. Ja nyt räjähti toinen. Ai saakeli. Täältä siis yrittää suolet tulla pellolle. Läpi tähän, aivan. Niin. Sinne se pitää verkottaa tai jotain. Se on, leikkaus on ainoa oikea, niin eihän mä mitään vuorohiihtoa voi vetää. Niin nythän tää niinku... Eli sä voit pitää juhlat. Niin. Aiotko pitää? Myös juhlat? Jo perjantaina. No kai nyt jotain pientä. Ja pitää, katsokaa nyt 50-kymppisenä pitää pienet, eikä tyrää ja kaikkea. Niin, sit mä oon kuitenkin menossa sinne Vuokattiin, sit mä oon menossa sen jälkeen vielä, mun piti siitä vielä viikon päästä hiihtää Ilomantsissa, Pokostan hiihdossa, niin me joudun varmaan senkin perumaan, niin en mä nyt mitään yksiä semmosia isoja juhlia, vaan ehkä tämmösiä pieniä juhlia. Siellä täällä. Tee juhlavuosi. Niin. Sulla on Peltsin kova vuosi on jo. Kyllä. Nyt on sen kova juhlavuosi. Niin, nyt on sen kovan kuosin paikka. Nyt on se, että pitkin vuotta niin paljon kaikkia erilaisia dokaamistapahtumia, niin sehän olisi, mitä se tekee sulla. Enemmän pitäisi kyllä dokata. Se on totta. Sä oot erittäin hauskaa dokausseuraa aina silloin tällöin, joskus satutaan samaan paikkaan. Niin. Mistä tuli mieleen, että mun piti paljastaa ihmisille, kyllä. Siis tällainen niin kuin
salaisuus susta. Mä en tiedä, onko se puhunut tästä, eli voi olla, että tämä ei ole enää salaisuus. Mutta suuri osa ihmistä ei varmasti tiedä sitä, että esimerkiksi kun Pertsi Peltola käy Venla-gaalassa, siis TV-alan palkintogaalassa, niin oot sä ainakin 1-2 kertaa, niin sä oot siis hiihtänyt sinne paikan päälle. Sieltä takaisin? Joo. Kävellyt siis monta kertaa. Ja kuinka pitkä matka on kävelty? Ystäväsi Tom Nylundin kanssa. Joo, 10 kilsaa meiltä on. Veljana, kato, sehän on mennyt siihen, että vaihdetaan nykyään vaatteet. Se lähti siitä, että ei saatu taksia. Joo. Ja oltiin dokattu. Joo. Ja pakkasessa odottaminen on ikävää. Mm. Lähdettiin kävelemään ja yhtäkkiä huomattiin, että mulla on enää 4 kilsaa jäljellä, että ei mennyt enää sitä taksia. Joo. Se oli vielä sitä aikaa, kun taksit makso. Joo. Ei niin kuin maksa mitään. Joo. Niin sitten me päätettiin, että ruvetaan kävelemään, niin kun ikää tulee ja kuitenkin juomatavat on kuin 18-vuotiaalla silloin, kun juodaan, niin se helpottaa sitä jälkipeliä ja sitä omaa rapulaa, kun on kävellyt sen 1,5-2 tuntia. Tämä on täysin totta. Nykyään me vaihdetaan. Mulla oli kuule, viime vuonna, viime kerralla oli noi nastotetut kengät mukana repussa. Toppahousut, pitkät kalsarit. Me ollaan siellä jatkopaikassa, Inva vessassa saatiin käydä vaihtamassa vaatteita, tultiin ulos. Tiedätkö, kun Batman käy siellä kopissa. Mutta siis ootteko te joskus hiihtänytkin sieltä? Joo, toissa vuonna. Keskellä yötä humalassa hiihtänyt kotiin. Niin, Tomme ei ollut humalassa, kun se saa jonkun sähköisku, että se ei juo. Yes, itse juon. Joo. Silloin tällöin juon. Ja hiihdät. Harvoin juoneena hiihdän, paitsi kerran vuodessa. Mutta tossa jotain tosi suomalaista myös, niin kuin se, että niin kuin ensin semmoinen pieni kossupöhnä ja sitten sillä perkele hiihtymällä kotiin. Ja sittenhän meidän piti tietysti tehdä hirveä numero siitä ja rehata ne sinne punaiselle matolle, ne vanhat sukset. Ja aivan. Niin siinä oli joku tämmöinen. Kaikki ilo irti. Joo. Me tuossa ennen kun tänne tulit, en tiedä näitkö alkulähetystä, mutta mietittiin, että onko sä ollut ihan silloin niin kuin nuorena pojan kloppina niin yhtä innokas eräilijä ja hiihtäjä ja pyöräilijä ja kaikkea tällaista. Vai tuliko susta vaan vanha? Kyllä niin. Olen ollut siis. No en ehkä tiedostanut olevani niin innokas, mutta varsinkin toi pyöräily on ollut pienestä pitäen. Silloin kun mä olin pieni, niin ei faija mihinkään kuskannut. Lätkäharkkoihin saattoi kuljettaa, mutta jos halus mennä mihin tahansa tuossa Helsingin reunamilla, kun asuin silloinkin, niin fillarilla piti mennä joka paikkaan. Joo. Ja sitten siitä tuli vähän semmoinen harrastus, että oli kiva ajaa mettässä ja syksyllä oli kiva löytää jostain joku vanha mummon pyörä, mikä oli ehkä joku pöllinyt jostain, viedä se löytötavaratoimistoon ja saada se sitten keväällä sieltä itselleen. Ja kaverilla oli hitsauslaitteet, niin tehdä semmoisia kaikennäköisiä virityksiä niihin fillareihin. Että se pyöräily on ollut ihan aina. Joo. Ja sitten hiihtämisestä, niin mä olin luokan toiseksi paras muistaakseni hiihtämään, että Antti hiihti. Hiihtoseurassa, sille ei ollut mitään jakoja ja mä olin sit kakkonen. Okay. Et mä oon ehkä silloin ikävuodet 16 parinkymppiin, ei nyt niin hirveästi tullut hiihdettyä, mutta en mä ole koskaan myöskään kokenut tai saanut minkäännäköistä hiihtotraumaa tai mitään tämmöistä niinku negatiivista. No mites tuo eräily sitten? No on se ollut siellä koko ajan niinku kalastuksen kautta. Joo. Et sitten se on tietysti, nythän se sitten kun mä 2009 vai 2008 menin erätulilla ohjelmaan tekemään, niin sittenhän se niin kuin eräily tuli osaksi mun työtä ja se sitten toki niin kuin vaikutti vapaa-aikaankin. Niin. Tämä se on just se, että kun meille kaikki vuodet on tässä niin kuin suttaantunut yhteen, niin meistä vaan niin kuin näytti siltä, että sä olet ensin semmoinen niin kuin radiomaailman aalloharjalla ratsastava mediamoguli ja sit susta tuli tylsä. Vaan niin kuin yhtäkkiä. Me ei mietit, että minä vuonna se tapahtui, että me ei muisteta nyt yhtään, että miten se meni. Ei vaan, siis mutta tämä on hyvä paikka myös kerrata sitä, että koska sulla oli periaatteessa, koska olit viimeistä kertaa radiossa? 2009 uuden vuoden aattona. Silloin. Yleäksän iltapäivässä. Joo. Sitten kävelit valoon. Kävelin. Ja juotiin silloin. Aivan. Silloin. Lähetyksessä. Ja hiihdettiin. Lähetyksessä. Vähän juotiin. Hei saakeli. Me ollaan pyydetty samaa. En osannut tehdä niin. Vaikka mitään. Me ollaan vähän epistä. On ollut siis ennen Yleisradioon tuloa, niin myös Kiss FM:n lauantai-iltoja juontamassa. Ja siellä sai vetää röökiä studiossa. Se on kova. Oikeesti? Se oli kova. Tai ehkä ei saanut, mutta tuhkokuppi siellä oli. Okay. Jumalauta. Siis ei, tuntuu, että ei sitäkään nyt niin kauan kuitenkaan niin. Aikaa, kun kissavämme vielä oli voimissaan. Koska olisi siistiä kyllä tässäkin nyt niin. 300, kun istutaan, niin olisi se nyt kiva tässä. Olisi. No olisi se aika niin. Miilut huulessa. Olisi se siistiä. Se toisi semmoista tiettyä arvokkuutta. Niin toisi. Mutta siis 2009.
Niin, siis Yle-Aksessa oli viime niin. iltapäivällä. Ja sitten lähit erähommiin, erätulille. Ei ole, enkä pelkästään. Silloinhan oli sen jälkeen sitten vielä euroviisuja ja tangomarkkinoitakin. Sehän oli siis, mähän juonsin tangomarkkinoita jo samaan aikaan, kun mä olin Yle-Aksellä. Ja se oli monelle liikaa. Siis no, Radio-kaveri juontaa tätä iltapäivää. Nyt se vetää tangomarkkinat tuolla niin kuin kovat kaulassa. Se oli liikaa. Oliko näin? Oliko se siellä Seinäjoella kaikille liikaa vai sitten radiopuolella? Se taisi olla Yle-Aksan kuulijoille tai niin ainakin kanavajohdolla. Mä just mietin, että onko se niinku, kummalle se on ollut, onko se ollut vähän molemmille. Et jopa sille tangoyleisölle on niin, että noin Yle-Aksan nuori äijä on täällä meidän tapahtumassa ja Ylellä oltiin paskana taas sit siitä, että miksi pelsiä tangomarkkinoilla. On myönnettävä se, että itsekin sitä niin kuin hivenen aina silloin tällöin mietin, että... Niin, mutta silloin oli tauottava, kun rauta oli kuuma. Ja se rauta oli tangomarkkinoilla. Niin, kuukauspalkkasta. Ihan sama, mitä teet, niin sama liksat. Niin, no sitäpä se oli sitten. Mutta kuitenkin tässä oli joku tällainen, niinku, että oliko se silloin jo kosiskeltu jonnekin näihin niinku, Ylen erä- ja luontopuolelle vai? Siis mehän sitä mun Yle-Akselta lähtöä mietittiin jo kanavajohdon kanssa useana vuonna. Todettiin, että olkoon nyt viimeinen vuosi. No tehdään vielä yksi vuosi. Joo. Tämä on nyt vihon viimeinen. Minkä ikäinen sä olit siis 2009? Olit. Mä oon 74 syntynyt, että mitä siitä nyt tulee? 15. Laskekaa nyt joku. Nyt on, mikä vuosi nyt on? Nyt 2024. 2024. 15 vuotta sitten. 5, eli sä olit 35-vuotias. Niin. 35? Niin. Mä en voi lopettaa kanssa. Kiitos. Oli tässä itse asiassa. Mä oon ihan turhaa pidättänyt täällä näin pitkään. Mä oon satana 38 ja mä oon vielä tässä. Sä oot sen ikäinen, joo. Mä oon sen ikäinen, joo. Kato miten halveksuvasti. Joo, sä oot vielä tässä. Ai sä oot, joo, sä oot sen ikäinen, joo. Mut tähän tulee jo areenaa. Niin tulee. Kyllä. Meidät siirrettiin tänne lämpiön puolelle. Kyllä. Se, ja sitten miten mä päädyin noihin eräohjelmiin, niin ihan puolivahingossa yksi puolivillainen sähköposti erätulilla ohjelman tuottajalle, koska silloinen juontaja oli lähdössä pois. Joo. Ja sitten yhtäkkiä huomaan, että olen perhovavan ja maastopyörän ja kuvaajan kanssa käsivarressa. Ja siitä se sitten niin kuin pikkuhiljaa alkoi. Yli 10 vuotta painettu nyt sitten. Niin. Kaikennäköisiä reissuja. Me koettiin siis ihan listata tässä ennen kuin sä tulit niin kuin nämä kaikki, niin kuin Peltsin toinen luonto ja Peltsin Lappia on nähty ja on kovaa Peltsin podcastia ja kovaa vuotta ja Peltsin ja Tomin retkeilyvinkkejäkin löytyi täältä ja näin poispäin, niin mä koitin joskus sulta uudella, kun me nähtiin, uskokaa tai älkää ihmiset, niin skeittiparkin reunalla. Vantaalla. Kyllä, Vantaalla. Peltsi ei ollut skeittaamassa, mutta oli siellä vahtimassa ja pitämässä järjestystä. Niin koettiin siinä Pehkosen Jerin kanssa sut kysyäkin sitä, että miten nämä ideat aina näihin niin kuitenkin tavallaan kehys on sama, että luonnossa aika useasti ollaan ja tehdään niin kuin asioita, mutta onko sulla itsellä semmoinen olo, että kun sä siellä luonnossa liikut, niin sä saat helposti niin kuin ideoita, että hei, että tästä voisi itse asiassa saada ihan kokonaisen sarjan tehtyä vai miten ne niin kuin sitten aina syntyy? Se toisaalta vaikeutuu, mitä enemmän tekee, niin niitä paikkoja ja tarinoita on vähemmän, mutta toisaalta on helpottunut, kun on oppinut katsomaan paikkoja. Meillä on yli 40 kansallispuistoa esimerkiksi. Josta se on aikamoinen niin, määrä. Meillä on vielä, niin kuin mä oon käynyt itse 30. Ei siitä, vieläkään ole kaikissa käynyt. En. Oho. En. Puuttuu semmosia ihan kivoja paikkoja paljon. Et paikkojahan on, jota luontoa kun rupeaa Suomessa katsomaan, niitä on niin sairaasti. Mm. Järviä, meriä, merta ja jokia ja vaikka mitä. Joo. Sitä kyllä löytyy. Missä sä viihdyt parhaiten? Onko se niinku järven, meren, erämaan, puuston? Riippuu mitä siellä keskellä tekee. Että kyllä jotenkin ehkä viihtyminen tarkoittaa enemmän semmoista syrjää. Mitä niinku enemmän periferiaan pääsee, mitä kauemmaksi kaikesta. Niin... Sitä enemmän viihtyy. Niin. Mutta kyllä minähän asun siis, monelle voi tulla yllätyksenä, mutta asun ihan talossa. Helsingin kaupungin alueella. Meillä on vesi vessa kotona. Ja vie pohjan kaikelta. Niin. Mä luulen, että teet ruokaa. Jääkaapista otan ruokaa ja laitan mikroon. No niin. Joo, mutta siis onko sulla jäänyt erityisesti joku paikka mieleen, mihin sun tekisi mieli palata uudestaan ja uudestaan? Mä olen käsivarren Lappia päässyt penkomaan ehkä henkilökohtaisesti liian vähän. Joo. Et se on ehkä semmoinen. Sitten niin. Toki niin kuin paljon muutakin. Ja tossa just huomattiin, että aika paljon on tehty tuolta Itä-Suomesta. Mm. Et Länsi-Suomi on jäänyt, pahoittelut, sinne Poriin. Ei se mitään, ei me henkilökohtaisesti. Niin. Että niitä Länsi-Suomen mettiä ja luontoa on tullut
tota pengottua vähän turhan vähän. No joo, mutta musta tuntuu, että muutenkin niitä on pengottu turhan vähän. Että sieltä voisi paljastua varmaan kaikenlaisia rikoksia kuin niitä. Ruumiita, kun niitä ruvettaisiin penkomaan siellä. Mutta kyllähän se kertoo vaan siitä, että aikaa on ja sinnekin voi mennä penkomaan. Mä en tosin tiedä siis itse, että tällä niin länsinä niin kasvattina, mä en tiedä mihin siellä menisi. Kyllä mäkin näen, että kun multa joku kysyy Porista, niin kyllähän mä aina sanon sen niin nimenomaan sen rannikon. Ja kaikki edustasaaristot ja mitä sieltä sitten löytyy. Perämeren niin. Saaristo, Keminkin huudella ja kaikkea niin, tällaista. Niin, Perämeren kansallispuistossa muuten on käynyt. No niin. Joo. Hyvä. Mutta mä en suosittele kellekään, että menkää Porin metsään. Mä en, semmoista niin. Mä en tee. Mutta siellähän olisi Länsi-Suomessa susiakin nykyään yhä enemmän ja enemmän. Että kyllähän siellä. Mutta ne on ne laajat mettät. Että toi just jos sä sanot, että ei keksi, niin se on ehkä avain juuri, että et pitäisi löytää semmoisia isompia kokonaisuuksia. Ehkä nyt niihin ohjelmiin, mitä me nyt tehdään. Mutta luuleks mä nyt vaan vai oliko tämä nyt tuoreimmalla? Mikä se on uusin nyt? Viimeisimmällä Pelsin luontokaudella. Mikä se? Nelonen. Niin. Siis numeroa kysyä. Peltsin Toinen luonto nelonen. Toinen luonto nelonen. Niin. Niin eikö, eikö siinä nyt ollut tämä suppilautakeissi? Joo. Siis herra jästäs, se vaikutti. Mikä tämä on mennyt multa ohi? No siis te menitte jonnekin. Herra jumala, toimittaja ei tehnyt kotitöitä. Ei. Mä muistan, että jonnekin saakeli Jäämerelle asti. Te, siis Inarijärveltä Jäämerelle. Niin, joo, lähditte tuota liikenteeseen. Se vaikutti siis ihan lähtökohtaisesti aivan sairaalta idealta. Niin siis. Mistä tällainen tuli mieleen? Se oli ystävämme Antti, joka ohjelmassa esiintyi, oli tämän muutaman kerran tehnyt ja ehdotti, että lähdettäisikö tämmöistä kokeilemaan. Ja se kuulosti heti hyvältä. Mikä siinä on vauhti niin kuin suurin piirtein? Eihän se ole kova kävelyvauhtia suunnilleen. Siis suppilaudallahan ei pääse kovaa. No ei. Varsinkaan silloin, kun on sitten viikon tavarat kyydissä. Niin se pitää olla hyvä lauta vielä. Oliko se joku satanen, kun meille tuli yhdessä? 100 kilometriä suppilaudalla. Niin, mutta terve. Niistähän katon viimeiset pari 30 mentiin jokeen alaspäin, niin sehän oli kovaa kyytiä. Okei. Okay. Mutta sitten vastavuoroisesti sitten taas vastavirtaan siellä alussa. Joo. Mutta se oli makeata, kun meilläkin on ollut mökillä suppilauta ja se on ollut semmoista kesälomachippailua. Joo. Niin nyt kun siitä tehtiin niin kuin vaellusmuoto, että kaikki viikon tavarat mukaan, teltat, makuupussit ja ruuat ja kaikki, ja sitten tommoseen todella koskemattomaan ja syvään erämaahan, Vätsäriin, se oli hienoa. Se oli ihan niin kuin kyllä kärkireissuja näistä. Paljon siinä mentiin päivässä? Oliko ne nyt sitten jotain 10-20 kilsaa? Kyllä siinä saa. Siinä ei voi ihan millään niin kuin tyyliin, niin kuin Tokmannin padella, kun mikä tuo suhalla. No se on, tulee kato kaksi tämmöistä. Mitä näitä nyt on näitä kaikkia muotilajeja? Toisessa saatana ei tule hikiä, jutellaan keskenään ja toisessa pitää seisoo päällä ilmeisesti vaan sen laudan päällä, että se on vaan se juttu. Niin ei millään niinku huonoimmalla laudallahan tuommoisen ei varmaan ilmeisesti voi lähteä. Että. Ei, kyllä se kannattaa olla hyvä semmoinen matkalauta. Niitäkin on kato nykyään suunniteltu eri tarkoituksia, että on vähän tukevampi. Niin sillä on kivempi mennä. Joo, kun mä en ole nähnyt muuta kuin tosiaan niitä, että jos jollakin on sellainen suppilauta, niin se on niinku välittömästi, että sen päällä pitää seisoa päällään. Niin se on joo. Joo, ja sitten Instagramiin kuva siitä ja terkkuja mökiltä. Niin. Ja jakotekstillä nämä tyypit. Siinä on makeata se, kun minäkin olen 190 pitkä, kun siinä seistää ja sitten kristallinkirkkaat vedet, sieltä näkee aika paljon hienommin kuin jostain kajakista tai jostain kanootista. Mä en jotenkin ole niinku päässyt siihen ollenkaan. Siellä. Mä en tosin myöskään ole mikään veden, mä tykkään niinku veneillä. Joo. Ja ynnä muuta, mutta jotenkin tämmöinen niinku, että ajatus siitä, että tässä on koko ajan läsnä se, että mun täytyy alkaa uimaan, niin se ei jotenkin. Joo, siinä on se läsnä kyllä. Mutta kippasit sä monta kertaa siinä? Pari kertaa könysin. Se on sama kuin melonnassa, että yleensä kaadutaan lähtiessä ja noustessa. Ja silloin kun lähdetään rannasta, niin kompuroidaan. Semmoisia kyllä. Mutta en varsinaisesti kipannut siellä itse vesillä. Joo, tuossa on kaksi semmoista asiaa, mikä mua ei itseä houkuta yhtään. Se on juurikin vesi, koska en osaa kunnolla uija. Ja sitten on ötökät. No ötökät. No, hei, Inarijärvelle. Ei siellä varmaan mitään muuta olekaan kuin hyttysiä. Me oltiin nyt loppukesästä, ei ollut pahasti. Okei, no niin. Toikin on vähän tuommoinen alueellinen ja vähän urbaani legenda, että Lapissa kuolee, kun siellä sanoo itse Lapin mies Kemistä, että. Niin, Merilappia. Mutta Villehän on nimenomaan, niin kuin, se on Merilappi. Mä oon ymmärtänyt, että se on ilmeisesti ihan eri asia.
täysin eri asia. Kyllä. Koska sen verran nössöltä kaverilta vaikuttaa, että ei ole siihen kyllä mitään sanottavaa. Mutta huikea tota juttu. Puhutaan kohta lisää siitä, että miten sä ehkä esimerkiksi tulevaisuudessa sitten haluaisit tehdä. Mä haluan kysyä, että yhdestä paikasta, missä kävit tuossa loppuvuodesta. Vieraskin on studiossa itse asiassa sellainen kaveri, jota pääsin tuossa imitoimaan muuten viime viikolla. En itse asiassa muistanut sitä, mutta viimeisessä, putousjaksossa niin pääsin Cold Open Sketsissä siinä niin vähän imitoimaan. Se oli hirveän hauska. Se oli hyvä. Mulla ei siis mä oon joskus aikaisemminkin meidän lähetyksestä jossain, niin mä oon sua imitoinut. Ja mun ainoa niin kuin havainto on se, että kun sulla on aina sellainen hyvin rauhallinen tahti ja sitten aina painotus on aina kameramiehen Juhalle, niin aina Juhaa. Ja sitten se on aina se. Ja sehän riitti Antti Tuomas Heikkiselle, meidän ohjaajalle. Hän sanoi, että tällä mennään. Joo. Oli viimeisellä viikolla ideat jo vähän loppu, niin sillä mentiin. Yllättävän paljon mä laskin, että se oli pitkälti toista minuuttia se sketsi. Oli. Ja mullahan siis, joku olisi voinut sanoa, että siinä vedettiin aika paljon kotiinpäin, koska samassa jaksossa oli vielä kuitenkin Viki ja muutkin yleäksen tyypit oli käymässä. Että se oli todellinen niin ylejakso. Mutta se oli hyvä loppukuitti siihen alkuun, kun oli vielä, että eikö ole sovittu, ettei näitä Yle hahmoja. Siinä toimi monella tasolla. Se on hyvä. Hei, paikka, mistä halusin kysyä, missä kävit tuossa loppuvuodessa. Sä saat siis kutsun itsenäisyyspäivän juhliin. Se on muuten totta. Olinko unohtanut? Eikö mä tässä mieti, että hetkinen, mitäköhän se mahtaa nyt tarkoittaa? Joo, siis sä sait kutsun itsenäisyyspäivän juhliin. Sauli Niinistön viimeisiin hostaamiin kemuihin. Millaista oli ja mikä fiilis oli ja yllätytkö, kun tuli kutsu? No täytyy sanoa, että sitä joskus olin tietenkin leikitellyt ajatuksella, että kun meiltäkin on täältä toimituksesta silloin tällöin joku toimittaja saanut kutsun, että olisi sillä tavalla käynyt mielessä, että ehkä voisi joskus, ehkä ei, mene ja tiedä. Mutta onhan se nyt, kyllähän se kai tässä maassa kuitenkin semmoinen aika kova kunnianosoitus on, kun presidentti on siellä päättänyt, että tämän minä kutsun. Joo. Oli se mahtavaa. Mä olin Linnanjuhlissa, mä oon pari kertaa ollut aikaisemmin töissä. Että sikäli tiesin jotain siitä meiningistä, mutta toki nyt kun sai olla vapaa-ajalla vieraana, niin olihan se hienoa. No pääsit sä tapaamaan Saulia siinä sitten kättelyn lisäksi? Joo, siis siinä kättelyssähän mä olin kuullut kaikkia tarinoita, että siihen ei saa jäädä ja bla bla bla. Mutta sitten Jenni rupesi itse kehumaan ohjelmiamme. Ai jaa, okei. Okay. Ja mä rupensin sitten tietenkin markkinoimaan, että siellä on muuten nyt uusi kausi Areenassa. Että aika ylimmäinen meininki. Ei tarvitse pelkkiä uusintoja katella. Ja vaihdettiin sitten muutama sana vielä Jennin kanssa sitten myöhemmin illalla. Että Aaropoika on kova kuulemma katsomaan. Että. Toi on myös parasta, että toi on niinku se, mihin Ylen markkinointi pystyy. Jet. Eli niin. Se, että Pertsi pitää mennä itse Linnanjuhliin asti ja sanoa, että siellä on muuten. Herra tasavallan presidentti haluaisi vain ilmoittaa, että siellä on uusi kausi. Mutta mä huomasin, että siinä alkoi se oma koneisto välittömästi, kun Jenni sanoi, ei kiva, että on mahtavia muuten ne sun ohjelmat. Joo, siellä on heti muuten Areenassa löytyy. Et ole varmaan nähnytkään vielä infoa siitä, mutta sieltä voin laittaa linkin tästä. Et kuitenkaan hiihtänyt sieltä niistä bileistä. Ei, tuli taksilla. Hyvä. Taksilla. No mikä siellä itse juhlissa, miltä booli maistui? Olitko sitä päässyt ennen maistamaan? Niin siellä on muita julkisia. Niin, muita julkisia. Mikä oli isoimmat? Vaihdetaanko siellä vaan niinku paikasta toiseen? Mitä näillä tehdään? No sehän on vähän semmoista. Vaihdetaan paikasta toiseen ja pitää olla hirveän kiinnostunut kaikkien jutuista. Ja sitten muutama lause siinä vaihdetaan ja sitten onkin jo kiire seuraavien tykö. Joo. Kenestä olit oikeasti kiinnostunut? Siis mehän olin tietenkin omista työkavereista, että Minna ja Juha. Jasmin Kähärä tietysti, maajoukkue hiihtäjä, oli tietenkin kovaa valuuttaa. Ja sitten kotoa oli tullut semmoiset ohjeet, että jos tubettajat Heima on Nikoma on Santtu tavataan, niin niiden kanssa pitää ottaa yhteiskuva. Ja sehän tietysti hoidettiin. Ja sitten piti käydä vähän tietysti Ylen vanhoille työkavereille. Kuittailemassa, että... Niin. Siis totta kai tässä, kun on pitkään ollut alalla, niin tuttuja on paljon. Et oli niinku kiva nähdä vaikkapa Silvia Moodik, ensimmäinen Yle Summerin juontokollega sieltä 90-luvun lopulta. Niin
Niin kyllä se vaan on 50. Ei, ei se kato puhu viime vuosituhannesta. On se sairasta. Mutta toi oli älyttömän hieno kunnia sinne päästä. Ja muutenkin se, että mulle tuli enemmänkin yllätyksenä se, että kun muistan, että me puhuttiin ihan ääneen silloin Linnanjuhlien aikaan sitä, että keitä sinne nyt on kutsuttu. Sitten me oltiin silleen molemmat, että peltsi. Ne on sai kutsua. Niin, ja sitten mullekin tuli, että nyt vasta. Niin, että kyllä. Että jotenkin musta tuntuu, että sä oot kyllä sillä tavalla niin kuin meritoitunut toimittaja kautta juontaja ollut. Että sä oot kuitenkin tehnyt isoja ohjelmia ja ollut ennen kaikkea niin kuin semmoinen, että jos mietitään vaikka sitä aikaa, kun sä olet radiossa, niin ei nyt ollut semmoista niin kuin ihan niin radiojulkkiksia ei ollut vielä mitenkään niin kuin älyttömästi. Niin sä kuitenkin selkeästi lukeuduisi heihin. Niin jotenkin mä ajattelin, että olisi nyt luullut, että jossain aikaisemmassakin vaiheessa, mutta hyvä, parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Niin, kyllä joo. Siis on sitä mietitty joskus, ehkä se olisi voinut silloin 2000-luvun alussakin Juuson kanssa, kun tehtiin, niin en mä muista, että sitä olisi koskaan mietitty, että voisi nyt päästä edes Linnanjuhliin. Se on jotenkin ollut semmoinen etäinen, korkea ja niin jotenkin kunnioitettava juttu, että... Kyllä. Me ollaan... Pojan klopit radiosta, niin höpö. Me ollaan kaikki me yritetty, mutta me ollaan luovuttu toivosta jo. Mutta nythän on uusi aika, nythän Aleksi kutsuu teidät heti sinne. Se voi olla, mutta me haukuttiin hänen jääkiekkotaitojaan tuossa just viikko sitten ihan suorassa lähetyksessä. Me ei tavallaan tehty mitään hyvää. Mutta niin jos ne on huonot, niin eikä niitä Me arveltiin, että osaako hän edes luistella vai eikö, mutta sitten ihmiset sanoo, että hänellä on pitkä jääkiekkotausta. Isä on kuitenkin jääkiekkovaikuttaja kaikki. Että niin, luulisi, että joo. Aleksi osaisi sitten itse luistella. Toivotaan, että hän on alkanut ehkä niinku seuraamaan meitä enemmän niinku nyt. Että niin voi olla. Salella oli se, niin. Että se valitettavasti hän tiesi jo kaiken niinku sen tyhmän, mitä me ollaan tehty jo aikaisemmin, niin hän ei voinut sitä ehkä, ei voinut silmien ummistaa siltä. Ei. Musta vähän siltä tuntuu. Mutta mitä sä, Mikko, haluat tehdä tulevaisuudessa? Sä et tehnyt niinku paljon niinku luonto-ohjelmia, eräilyä, sä oot ollut jo niinku radiossa, sä oot ollut telkkarissakin. Musta mä oikein, että onko sä muuten voittanut siis joskus aikoinaan? Nyt tuli ihan hirveä tämmönen, anteeksi. Aletaanko nyt puhua palkinnoistani? No ei, kun mä muistan. Onko niitä? Mitä niitä on kaikkea? Eikö sä oot voittanut siis, korjaus mä oot väärässä, mutta Peltsi on tehnyt yhden älyttömimmistä tempuista ikinä. No? Hänet on palkittu vuoden radiojuontajana poistumatta Yleisradiolta. Ja nyt jos joku ihminen on silleen, mitä tää tarkoittaa, niin on se, että Suomessa on olemassa radiogaala, mutta se on ollut monta vuotta. Siis kaupallisten radioiden gaala. Sehän ei ole siis gaala, missä palkitaan esimerkiksi Ylen ohjelmia. Se on radiomediasta hostaa ja se on niin kuin kaupallisten radioiden kattojärjestö. Mutta siihen aikaan, kun Peltsi on ollut radiossa, niin on ollut tämä Telvis. Joo, joka oli Katsolehden... En tiedä, onko Katsolehteä enää. Ehkä ei. On vieläkin. Niin, Katsolehden tämmöinen, jossa palkittiin radio. Ja televisioihmisiä. Niin, ja televisioihmisiä. Joo. Ja siellä sä oot voittanut siis. Kyllä, 3 kertaa peräkkäin. Aha. Ja sitten kun mä voitin sen viimeisen, sen jälkeen se kategoria loppu. Niin varmaan ajatteli, että on turhauttavaa pitää, kun toi yksi voittaa aina. Joo. Sitten Jaajo Linnanmaa sanoi, että hold my beer, ja meni radiogaalaan niin. Ja otti 9 kertaa niin. Putkeen. Ja tähän täytyy tietysti sen verran puolustaa, että meillähän oli silloin, sehän oli epäreilua kollegaani Juusoa kohtaan, joka ei ollut päässyt sille shorttilistalle, missä näitä äänestettiin. Ja mua ennen Salovaaran Pertti oli voittanut sen 8 kertaa putkeen. Perttihän oli voittanut myös yhtenä vuonna niin, että se ei ollut tehnyt yhtään ainutta radiolähetystä koko vuonna. Silti se voitti. Mutta sitten me saatiin siis Tampereen musiikki- ja mediatapahtumassa. Siellä oli semmoinen, ennen radiogaalaa oli niin kuin, se oli Industry Awards, tämmöinen. Saatiin siellä vuoden radiotoimittajapalkinto Juuson kanssa yhdessä. Sinä vuonna tietenkin, kun oltiin gaalaa juontamassa, eli annoimme sen itsellemme. Oikeasti? Joo. Se olisi ehkä voinut tietysti jonkun siihen väliin mennä, mutta no, kyllähän se niin kuin noinkin menee. Mutta tulipa tämmöinen mieleen, että se on kova saavutus, koska mä muistan, että meiltäkin on niin kuin sitä, että monesti tivattu Vikin kanssa, että miten teitä ei voi äänestää nyt tuolla radiogaalassa. Se on hämmentävää, ettei Yle on mukana siinä radiogaalassa, koska kyllähän niin kuin Yle X ja Radio Suomi ja mitä kaikkia kanavia Ylellä onkaan, niin nehän nyt on ihan samalla tavalla radio,
kanavia on, kuin kaupalliset. On, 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 ja mä veikkaan, että on enemmän, mä veikkaan, että on enemmän sen niinku radiomedian ja Ylen välinen. Se varmaan niinku, tuli silloin, kun pitää se, varmaan se, keskustella se niin, asia. Se Industry Awards ehkä saattoi jossain vaiheessa syyllistyä siihen, että siellä palkittiin aika paljon Ylen tahoja erinäköisistä asioista. Ja sitten jollain meni hernen nenää ja sitten perustettiin radiogaala, mihin ei oteta Yleen mukaan ollenkaan. Okay. Mua on kerran pyydetty sinne juontamaan sitä gaalaa, mutta mä en päässyt tästä. Me ollaan kahdeksi juonnettu ja roustattu siellä ihmisiä oikein huolella. Hyvä. Huolella. Mutta siitä pidettiin, kyllä. Ja jostain kumman syystä niin jotain semmoista niinku salaista tota kulttiarvostusta me siellä niinku nautittiin. Mutta varmaan just sen takia, että kun oli silleen, niin kuin, me oltiin vaarattomia. Niin, et niin, se on vähän niin kuin se tota, vaimon niin kuin rumalta näyttävä poikapuolinen ystävä. On niin, silleen, niin että toi on niin vaarattomia, että ei ole haitaksi. Niin meillä oli kans, että vitsi, me oltiin ihan illan hauskimpia tyyppejä. Niin. Kaikki tiesi, että ei noin voi voittaa ainakaan mitään. Niin. Onko muita palkintoja? Sitten mut on valittu vuoden pyöräilijäksi. Niin joo, on, joo. Niin ja on. Vuoden positiivisimmaksi suomalaiseksi. Okei, sekin on. Semmoinenkin se on vielä. Mä oon vaan positiivisin porilainen. Mut toi on niinku, se on hyvä rappunen kiivetä niin siitä. Muutama kaupunki vielä kiivettäväksi, niin, mutta joo, niin, koko Suomeen positiivisen. Koko Suomeen. Onko vielä jotain? Onko niitä? En minä tiedä. No oli ihan tossa sitten, joo. Joo, sitten vähän sitä pienempiä. Pystejä. Joo, Pohjois-Karjala vuoden liikuntalähettiläiksi valittiin just ja palkintoja on tullut. No, mutta pointtina se, että sä oot tehnyt ihan älyttömästi kaikkea, niin mikä on niinku sellainen asia, mitä sä tiedät, että sä et ole vielä tehnyt, mutta sä ihan hirveästi haluaisit tehdä? Mä haluan olla hirveän tylsä, mä en oikein tiedä. Mä oon tätä joutunut miettimään, mä rupesin miettimään sitä, kun mä olin tuossa talvella siis töissä prätkämessuilla, koska sinne on tuotu vähän polkupyöriä. En prätkien kanssa, vaan polkupyöriä. Ja siellä tietysti sitten yrittivät kovasti tätä moottoripyöriä mulle delegoida. Ja prätkäkorttiahan mulla ei tietenkään ole. Ja niin vanha mä en ole, että mä olisin saanut prätkäkortin ajokortin mukana. Mä oon just se... Sä oot just siitä mennyt. Mä oon siitä mennyt. Mä oon saanut sen myöhemmin. Joo. Niin mähän sanoin siellä, että nyt kun mä täytän 50, niin nyt jos koskaan mä en voi hankkia prätkäkorttia. Ei, sehän näyttää pahalta. Koska mä vihaan kliseitä. Joo, niin. Mä vihaan sitä, että mun pitäisi nyt erota töistä, perheestä ja lopettaa pyöräilyä ja ruveta ajaa motorisoidulla välineellä. Joo. Nyt jos koskaan mä en sitä tee, missään tapauksessa. Joo, se on kyllä, ja sitten kun se on niin, sen niin kuin tunnistaa niin hyvin, mä oon joskus kertonut Vikille mun tota vanhasta työnantajasta, ja joka on siis erittäin mukava herra ja näin, mutta hänellä oli jossain siinä vaiheessa, kun mä olin vielä Porissa, olin tuota duunissa ja tein paikallisradiohommia, niin siinä taisi käydä just semmoinen, että oli vähän kriisiä ilmassa. Ja sitten mä muistan, että hän lähti hakemaan Saksasta niinku uutta autoa ja puhe oli varmaan jostain niinku Volvon jostain farmarista. Sitten hän tuli Audi TT:n kanssa sieltä takaisin, se kaksipaikkaisen urheiluauton kanssa. Kyllä toi aika paljon niin kuin säteilee, että paha, nyt on aika paha kriisi, niin. Mutta kyllä se meni ohi. Se meni ohi kyllä sitten. Että. Mutta ei ole mitään semmoista, mitä ehdottomasti haluaisit tehdä, mitä et ole vielä päässyt tekemään. Mä oon vähän ajatellut, että kun nyt on kaikki hyvin, niin jos sais sitten tätä tehdä. No se on aika kivasti niin, ajateltu. Joo, pitää ensin käydä leikkauttamassa sitä tyrä, niin sitten taas elämä hymyilee. Totta. No mutta toi on poikkeuksista tällä alalla, että joku ihminen on tyytyväinen siis siihen, mitä tekee. Tilanteeseen. Niin. No koet, oot sä onnellinen? Oon. Kyllähän toi, toi luonto on viime vuodet antanut niin paljon, että kyllä mä siitä oon onnellinen. Ja varsinkin nyt, kun sitä saa tehdä työkseen, niin se myös mahdollistaa. Että en mä usko, että vaimo kotona antaisi samaa määrää rypeä metsässä, jos se olisi mun vapaa-aikaa kaikki. Niin. Mä lähden nyt 7 viikoksi tästä näin, käytän kaikki lomat ja vähän muutakin aikaa. Nyt kun se on työtä, niin se mahdollistaa. Aivan. Ja noissa töissä, niin jotta siitä saadaan autenttista siitä TV-ohjelmasta siellä metässä, niin ne pitää ne jutut kuitenkin tehdä samalla tavalla rauhallisesti ja luontoa kunnioittain, kun mä tekisin ne muutenkin. Joo, joo. Joo, mutta toi ihana kuulla. Onko tuossa on monta kertaa tullut erilaisia vuosikymmeniä, että ollaan 90-luvulta asti tehty sitä ja tätä ja tota, niin onko tässä nyt sitten yli 30 vuoden aikana jotain semmoista jäänyt tekemättä, mikä vaikka harmittaa vielä, että olisi ollut vaikka mahdollisuus, mutta et ole sitten jostain syystä tehnyt? Ei oikeastaan. Kaikki on koettu. Itse asiassa jossain haastattelussa kysyttiin, että mitä sanoisit 20-vuotiaalle itsellesi, niin kyllä
kyllä se kämppä olisi pitänyt ostaa silloin. Yksiö Kalliosta. No niin. Silloin kun nimittäin noita levyjä tuli soitettua kohtuullisen paljon, niin sieltähän sai ihan messevän liksan, kun teki paljon töitä, niin kyllähän tommonen kämppä olisi maksettu aikoja sitten takas sen sijaan, että ne kaikki niin kuin juotiin sunnuntaisin ja maanantaisin. Missä, siis sä oot tullut ihan DJ? Joo, siis mä 4-5 vuotta, kun mä soitin. Minkä ikäisenä? No siis, mitä mä nyt olin, parikymppinen. Joo. Parikymppinen. Niin ympäri Helsinkiä. No, joo, siis sehän lähti jo tuolta yläasteelta, kun päästiin ohjelmatoimistoon töihin. Ei ole pääkaupunkiseudulla hirveän montaa nuorisotaloa tai ylä- tai alakoulua, missä en olisi joskus käynyt soittamassa diskossa levyjä. Olitko se DJ Peltsi? Mä olin DJ Peltsi ja sitten oli kaveri, oli DJ Kaitsu K. Oi. Sitten me käytiin soittamassa ja tota, sehän oli siistiä. Silloinhan sai olla niinku tähti jo. Joo. Siinä niinku 17 kesäisenä. Joo. Laittaa sieltä vähän Life is Lifea soimaan. Ja tota. Ja mikä auktoriteetti? Niin. Se on kaikki valta käsissä niinku pyörittää. Mutta sieltä lähti oikeastaan tuo rakkaus myös mikrofonia kohtaan. Mä muistan silloin, ja nyt mennään sitten niin syvälle kuin 80-luvulla. Joo. Niin silloin tota, siellä ohjelmatoimistossa nimenomaan peräänkuulutettiin, että jokainen tilaisuus pitää DJ:n spiikata ja toivottaa tervetulleeksi ja viihdyttää ihmisiä niin kuin mikrofonin välityksellä. Miten sä päädyit siis tuonne ohjelmatoimistoon töihin? Silleen, että mietti sen Kalle, joka oli myös mafiassa joskus töissä, niin hänellä oli paljon levyjä, kun hänen faija osti sille levyjä. Sitten jossain vaiheessa joku jostain hänen kaveri järjesti koulun diskon. Silloinhan koulussa kerättiin rahoja luokkaretkiä varten järjestämään diskoa ja me päädyttiin sinne sitten soittamaan levyjä. Ja sitten pari vuotta soiteltiin niitä sen kaverin koulun ja oman koulun diskoja, kunnes joku tuttu taas näki Hesarissa työhönottoilmoituksen, että halutaan kesäksi DJ. No sinnehän me sitten haettiin ja kaikki kolme, Kalle, Kaitsu ja minä, päästiin sinne kesätöihin. Ja jossain vaiheessa sitten, kun roudattiin kamoja koko pitkä kesä erilaisiin tapahtumiin, jenkkifutismatseihin, vaikka mihin kaiuttimia ja valotekniikkaa, niin jossain kohtaa pääsit soittamaan levyjä. Joo. Ja sehän oli sitten, sittenhän sitä oltiin niin kuin mennyttä miestä. Mm. Se, kun pääsi sitä vinyyliä hinkkaamaan ja näin, niin sehän oli maailman parasta. Joo. Et sieltä se oikeastaan sitten pikkuhiljaa lähti. Sitten faija oli lukiossa ilmoittanut mut joskus radio-ohjelman tekokurssille. Oh, yeah, okay. Ja mietin, miten polleena on, kun sanoo uskonnonopettajalle lukion tokalla kesken koulupäivät. Lähden muuten tekee suoraan radiolähetystä. Se oli Lähiradio Pasilassa, semmoinen pieni kuppanen koppi, ja sitä ei varmaan oikeasti kuunnellut kukaan, mutta se oli live-radiolähetys. Okei, okay, ja sieltä sitten innostui radio. Niin, sitten kun se lukio meni ihan penkin alle, 5 A:ta kirjoitin. Muistan ruotsin kirjoituksiinkin, tulin suoraan Kotkan yökerhosta, kaveri Faija Samaralla, kirjoituksiin aivan penkin alle ja taas yökerhoon siitä. Ja sitten jossain kohtaa ajattelin, että ehkä jotain pitäisi opiskella ja sitten mä päädyin tuonne Helsingin evankeliseen opistoon radiotyölinjalle. No niin. Ja sieltä sitten kohti radiomafiaa ja Yleä. Ja niin, sitten mä sieltä työharjoitteluun soitin radiomafiaa ja mulle laitettiin luurityyliin kiinni, että ei tänne nyt mitään työharjoittelijoita kaivata. Ja sitten pari vuotta myöhemmin se samainen henkilö, joka laittoi luurin kiinni, rauha hänen muistolleen, Pauli Makkoselle, soitti, että tutko radiomafian aamuun töihin. Siinä kohtaa tajusin, vittu, tää on tää sama äijä, tulen mä. Mutta mistä sä olisit niinku bongannut sut niinku pari vuotta? No mä olin sit kato jo Ylellä ollut summeri. Aivan niin, oli sen välissä, joo. Ja sitten viimeinen sinetti oli, kun Radio Helsinki perustettiin, niin mä olin sielläkin 2 ekaa viikkoa, se oli tämmöiset koelähetykset, tai tehtiin radio-ohjelmaa, niin siellä oli, ja se oli sitten Pauli sieltä kuunnellut, ja sieltä sitten bongannut, kun sitä mafian aamua uudistettiin silloin. Se on kyllä ollut hienoa aika. Yksi syy niin ylipäätään, minkä takia itsekin niin halusin niin silloin aikoinaan paikallisradioista, kun tiesi, että jossain kohtaa on pakko päästä siirtyä jonnekin valtakunnalliseen. Mulla ei ollut niin kuin mitään muuta vaihtoehtoa kuin se, että Ylelle ja niin kuin Yle X:lle. Ja tavallaan tiesi sen, koska oli kuunnellut. Ja Suo ja Juuso on niin kuin silloin jo aikoina ja kaikkea niin kuin sen jälkeenkin. Niin mä niin kuin huomasin sen, että et oli niin kuin ainoita harvoja paikkoja valtakunnan radiossa, missä niin kuin oli se niin kuin poikkeuksellisen levoton meininki. Ihmiset saa niin kuin aika hyvin toteuttaa niin kuin itteensä. Ja mä oon teidänkin ajalta kuullut kaiken näköisiä hyviä juttuja esimerkiksi mä oon aikaisemminkin sen kertonut, mutta sanon, että mä oon rakastanut tätä jotain, kun sä oot itse sen tainnut sanoa, että joku tuli sanomaan jostain liian kaupallisesta spiikistä kesken lähetyksen. Joo. Ja sitten ja te
te siitä nuoret miehet, niin ette ollut moksiskaan, vaan heti kun studio-ovi meni kiinni, niin oliko niin, että Juuso oli ladannut tota seuraavaan spiikkiin. Juuso painoi sinne oven kiinni ja kun biisi loppui, mikrofoni auki ja voimakkaalla syvällä äänellä, että BMW, maailman turvallisin auto. Radiomafia ja sitten biisi sammui. Tämä henkilö, joka siinä oli siinä kaupallisuudesta käynyt vähän niin kuin nitisemässä, niin kääntyi ympäri ja klop, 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 klop. Siinä oli vaan muistutus, että radiotähtiä ei kannata häiritä varsinkaan keskellä lähetyksen. Koska viilinki menee. Joo, se on näin. Kaikki asiakkaita vastaa aina lähetyksessä. Se on niin kuin tällainen kirjoittamaton sääntö, että kaikki asiakkaita lähetyksen jälkeen. Kyllä. Sama oli itsellä silloin, kyllä. Mä olen Pertti Salovaaren ja Heinähässäkkäni Jusun Lounelat joskus ennen kuullut. Ja sen takia se olikin niin mahtavaa se hetki, kun Juman kautta nyt ne pyytää minua tonne, joka oli kuitenkin siinä kohtaa uraa vielä vähän epävarma, että et tuleeko musta ikinä niin kuin isoa tähteä vai ei. Ja sitten eihän noilla muilla kaupallisilla kanavilla, siellä Kiss-FM:lläkin kun mä olin, niin mähän sain sieltä sitten koeajan aikana lähteä menemään, koska mä en osannut jotenkin ääntäni mitottaa hitaan kappaleen introspiikkiin. Niin, että se Eros Ramazzotti olisi pitänyt spiikata jotenkin vähän eri tavalla. Joo. Sitten sanottiin niin kuin, että heippa. Joo. Oikeasti? Niin, jälkeenpäin. Joo. Sitten Radio Helsinkihän oli taas ihan vapaa pelikenttä. Siellä sai tehdä mitä vaan, mutta silloin mä en ollut myöskään niin itsevarma ja kyvykäs tekemään mitä vaan. Että se Mafian aamu kasvatti niin kuin siihen semmoiseen radiomafialaiseen tyyliin, että tää on nyt Juha Lahti. Satana, kyllä. Hän katsoo tätä lähetystä tuolta kännykästä. Missä tää on Juha Lahti? Eikö, mä olin just silleen, että tää on nyt semmoinen veteraanien hautaus tällä hetkellä. Ja sitten tää myös kertoo edelleen, että mikä ei ole muuttunut vuosien aikana. Että tähti on täällä sohvalla ja Juha Lahti sidekickinä tuolla. Ootte sitten tiennyt, että Juha Lahtihan käyttää illalla eri suihkusaippua kuin aamulla. Ei tiedä. No, illalla on joku sellainen rentouttava ja aamulla energisoiva. No en ihmettele yhtään. Nyt kun se miettii, että jos ei se saa joskus unta, niin se kuvittelee, että se nukkuu saniaisten alla. Tällainen mies hän on. Ja miettikää. Ja tehän olette siis esimies, yhdessä töitä. Esimies tehtävissä nykyään kuitenkin herran jostas. Juuri näin. Juhahan haistatti ennen kuin me tunnettiin. Niin hotelli, me jossain juhlissa nähtiin hotelli Hesperian aulassa, niin Juhalla oli semmoinen peililasit ja joku minkkiturkki päällä. Niin sehän haistatti Juusolle ja mulle. Oikeesti? Niin. Vittu, mua kiinnostaa teidän jutut. Sitten ei mennyt kuin joku puoli vuotta, niin sitten se oli meidän työkaveri. Hieno mies. On hieno mies. Kertoi vasta, että halusi, meni parturiin ja sanoi, että halusi John Wick -tukan. Mutta oli leikattu väärän leffan malli. Muista, että halusko ykkösen mukaan vai nelosen mukaan, mutta väärin oli mennyt. Mun mielestä se oli ykkösen mukaan. Mutta hänen leikattiin nelosen tukka. Mutta siis loisto esimerkki tuommoisesta radion sidekickistä, eli semmoinen ei pikkusen vaan erittäin outo sivuhahmo, josta ei ihan aina paljasteta kaikkea. Joo. Aivan. Tämmöisestä amerikkalaisesta radiosta tuttu, toimi erittäin hyvin. Niin, mä just mietin, että olisipa hauskaa, kun ohjelmissa olisi semmoinen joku sivuhahmo. Sellainen outo. Sellainen outo semmoinen sivuhahmo, jolla olisi joku semmoinen omituinen rooli. Jep. Rooli kaiken tämän kesken. Mitä suihkusaippua sä käytät aamuisin? Mä käytän sellaista, missä on vähän kaikkea. Siinä on niin kuin 5-in-1 tyylinen. Joo. Sä uskot semmoisen kuitenkin. En mä usko siihen. Niin, mutta sä käytät. No, mutta se ei joskus saa. Hän tykkää kakata ulos. Niin kuin varmaan säkin. Joo, kyllä. Se on kiva. Että se on teissä muuten yhteistä varmaan Peltsin kanssa. Kaksi luontokakkaa. Kyllä, otan puusta aina tukea. Tiedätkö, että Osku myi siis, hän myi siis hyvän tekeväisyys huutokaupassa tuossa niin kuin nenäpäivän aikaan, niin hän myi siis tässä koordinaatit. Kakkakoordinaatit. Hän myi koordinaatit niin kuin Ahvenanmaalle, missä hän on käynyt siis ulkona. Jonkun piknikpöydän juuressa. Paskalla, niin hän sanoi, että hän antaa tarkat koordinaatit, jos tulee rahaa hyvän tekeväisyyteen. Mä en nyt muista, mikä se hinta. Se oli 800. Se on hyvä hinta. Joo. Se on hyvä hinta. Kalliit kakkakoordinaatit. Sulle, kun sä käy aika paljon luontoon kakkailla todennäköisesti, niin ihan vinkki. Alanko myydä? Alan myydä. Kyllä. Me kaikki tiedetään, että tämän talon palkat niin ei ole niin hyvät, niin ala ihmeessä myymään. Niin. Nyt kun nenäpäivähän on kuitenkin, kun on kuultu, että Yle ei enää samalla tavalla toimi siinä kumppanina, niin nythän se on vähän niin kuin tuuliajolla, että nyt sitä rahaa tarvittaisiin. No juuri näin. Vähän osaiset lapset ei ole kuitenkaan tästä maailmasta mihinkään loppuun. Ei missään nimessä.
Mutta kello lähenee kovaa vauhtia. 3 ja meillä lähetys loppuu, niin mikä nyt on sitten seuraava juttu, mikä sulta tulee ulos? Voiko sä edes kertoa? Voin. Niin. Siis me tehdään tällä hetkellä semmoista 6-osasta TV-sarjaa, missä seikkailen 12-vuotiaan Down-poikamme kanssa. No niin, ja mikäs? 6 eri kansallispuistoa. Nyt oltiin tuolla Petkelijärven kansallispuistossa. Eka on siis kuvattu. Joo. Hiihtovaellushommia ja tämmöistä niin kuin erilaista retkeilyä eri välineillä. Onko hän innoissaan, kun pääsee isin kanssa töihin? On. Mähän on suurin sankari. No niinpä. Ja se on niin mahtavaa, kun tuommoinen lapsi, niin kun se äidille se kitisee ja rähisee kotona eikä tee mitään. Ja sitten kun isä sanoo, että käyppä hakemassa tuolta jääkaapista piimää, niin hän tuo. Toimii siis. Ei, mutta oliko tämä tämmöinen pieni fleksaus myös siihen, että iskän kanssa, kato, lapset käyttäytyy eri tavalla. Niin, mutta se on totta. Se on totta. Se on, no itse näin, kyllä sen sanoit, kyllä sen totta on. Siinä on aina eri fiilis. Joo, katsotaan, mulla on taka-ajatuksena, että hän saadaan joskus sitten myöhemmin noihin Special Olympikseihin. Joo. Että mä pääsin olympiakisoja matkalle hänen huoltajanaan. Mikä laji? Hiihto tietenkin. Hiihto tietenkin. Hän siis kukaan aivan. Voi, onko muita lajeja? No ei. No se paadelin mainitsit. No joo, ei tietenkään, mutta se ei ole vielä olympialaji. Ei, jos heti kun kahvijuonista tulee olympialaji, niin se on siinä mukana. Eli, eli kuvaukset on käynnissä ja ohjelma tulee sitten ulos. Se loppuvuodesta joulukuussa mä sanon, kun en tarkkaa päivää tiiä. Yes. Se meissä on samaa. Meilläkin on matkaohjelma tulossa, niin sanotaan, että huhtikuussa tulee, mutta ei ole mitään, kyllä. Ei muista tarkkaa päivää. Vaikka on se tämä vuosi kuitenkin. Tämä vuosi ensi kuussa jossain sitten tietysti kohtaa, yritän rakastaa yhä enemmän niin kuin joka vuosi. Niin. Hyvä. Mekin rakastetaan sua. Joo, vaikka en tiedä, oliko sitä osoitettu meille. Teille myös. Oliko tämä meille myös? Kaikille. Eritoten nyt tietysti tässä tilanteessa teille. Ennen kuin päästetään sinut pois, niin tuli tässä vielä semmoinen mieleen, että mitä muuta sä sitten teet, kun teetkö sä mitään muuta? Onko sulla mitään sarjoja, mitä sä vaikka katot? Telkkarista. Niin, jostain Areenasta tai Netflix, mistä nyt tahansa. Nyt katoin ruotsalaista väkivaltaa. Nyt vähän ehkä suomalaistakin, mutta. Joo, oliko se hyvä sarja? No vähän kummallinen. Okei. Okay. Oli se ihan ok, mutta vähän kummallinen. Joo. Eli teet muutakin kuin pyöräilet ja hiihdät ja eräilet. No vähän joo. Yes. Musta on ihan mahtavaa, että tää niinku, tää oltiin jo paketoimassa tää kaikki. Mä haluaisin tulla vaan mieleen. Vielä siihen, että Peltsi, mitä teet iltasi? Uut työtä katta. No niin, hyvä. No niin, mutta oli tässä. Tää oli tässä. Kiitos. 50 vuotta täyttävä viikko. 50 vuotta ja sikana. Kyllä. Joo. Kiitos, että olit ja kävit. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.